ymmärrä nykylapsia. Siksi, koska miksi niitten pikkukakaroitten pitää piitata siitä, Miltä ne näyttää? niin kuin sun ei tarvi näyttää miltäkään modellilta. Olet vasta lapsi nyt, turpa umpeen. Oikeesti, jos mä kävelen kaupungilla, niin mä varmaan näen ainakin 6–10-vuotiaita, jotka käyttäytyy niin kuin teinit. Ja sitten ne kattoo mut ylös ja alas, Ja pyörittää silmiä. niin kuin mä potkasen sut kuuhun yhdellä persepotkulla. Ja jos nää meet normaaliin, niin siellä ne kakarat kattoo niitä meikkejä. Ja mä vaan suoraan kävelen sinne herkkuosastoille. Ja en kestä niitä kakaroita, jotka pukee sen ruton valkoisen napapaidan ja siniset farkut niin kuin hyi Pasi, kuka oikeesti pukee noin tylsän asun. Ja niitten kengät pitää tietysti maksaa yhden kokonaisen talon verran. Ja sit jos niitten kenkien päälle vahingossa astuu, niin ne alkaa tyylin panikoimaan. Ihan niin kuin niitten äiti kuoli. Niin kuin et uskos, kun likaset minun kengät oli pienenä. Ja sitten ne kertoo kaikille, miten ne heräs 5 aamulla vaan siksi, että niiden piti näyttää kauniilta koulussa. Niin kuin mä en edes pese mun kasvoja. Ja ne on vaan niin ärsyttäviä, että niitä vois vetää niiden tukka irti. Se lähtis aika helposti, koska niillä on tyylin perukki. Onhan niitä muitakin juttuja niistä. Mutta mun kärpäsen kakan pienet aivot ei nyt toimi. Niin ei jaksa. Mut nyt, start work out.